Moikka moi. Oh, sori. Täällä Vikke. Tää nyt ei mahda pysyä paikoillaan, mutta ihan sama. Mä jätän tän hiiren sikseen. Viken peliehdotukset. Mitä pelaillaan? League of Legends, Tekkit, Jokbox, Minecraft, Counter-Strike, Team Fortress 2 ja Roblox. Ja ehkä Kärrys Mode. Miten kaikki pelit? Elikkä kun mä lähden kouluun, mä teen Minecraft-videon. Siinä ei kyllä kestä kauaa, mä laitan sen heti tulemaan, kun mä pystyn. Ja voitte laittaa kommentti jotain hyviä pelejä, jos me ei olla. Nämä on yhdet, mitkä me ollaan ladattu. Jos te haluatte jotain, niin laittakaa linkkiä. Joku YouTuben, joku latauslinkki, mistä me voi ladata joku hyvä peli tai ehdotatte. Mutta eiköhän tää olisi sitten tässä. Moikka!